No niin, morjens. Nyt ollaan tässä Revonnevalla. Eli Revonlahti, Siikajoki, mitä tää nyt on. Tarkoituksena tämmönen yhden yön reissu heittää. Tässä ei aivan ole mennyt suunnitelmat niin kuin piti ja tällä hetkelläkin pitäisi olla hiihtämässä tuolla Oulangan kansallispuistossa, mutta jäin siitä sitten kaverien matkasta, kun oli flunssaa silloin vielä, kun piti lähteä. Nyt on ihan hyvin tervehytty, että pikkusen räkää liikenteessä, mutta sillä tämmönen helppo kohde. Tarkoituksena ei mitään urotekoja ole suoritella, vaan että pääsee vähän hiihtämään tähän suolle ja testailee vähän uusia kamoja. Sitä on kaiken näköistä uutta systeemiä mukana. Eikä siinä, hiihelläänpä tuohon vähän matkan päähän vielä ja pistetään leiriä pystyyn. Joo, tässä on ihan kiva paikka. Pistellään tähän leiriä. Pikkusen lyhensi alkuperäisestä suunnitelmasta jo. Täällä oli yllättävän paljon tuulimyllyjä vähän joka suuntaan, niin koitin sitten katsoa tämmösen, mihin ei myllyt näy sitten, niin pysyy semmonen pieni erämaa-illuusio itsellä tässä näin. Eihän tää kaukana ole tuosta kasitiestä, että autojen ääniä välillä kuuluu tähän näin, mutta kylläpä ne yötä myöten vähän hiljenee. Mutta ruvetaanpa leiri rakennushommiin. Joo, lunta sen verran vähän, ettei ei hirviästi onneksi upota, niin mukava käyskennellä. Joo, tosiaan aika paljon uutta tavaraa nyt tällä reissua testissä, eli sauvat oli uudet ekaa kertaa nyt. Tämmöset Swissi Mountain Extreme. Aivan asiallinen oli. Sitten on vähän isompaa lapioa ostettu. En tiedä miten soveltuu, kun ei ole oikein metallinen, mutta eiköhän tällä lapioimaan pääse. Joo, eli yhdet uudet varusteet on TSL 227 XL lumikengät. Ajattelin, että sattuu sukset menee rikki, niin tämmöset näin. Ja sitten leirissä voi olla mukava, jos oikein upottaa vyötäröön myöten. Niin tuuskailla hommia. Sitten ehkä tärkein tämmönen uusi varuste, eli kunnon talvitunneliteltta. Eli tää on kaupallisessa yhteistyössä Fjällrävenin kanssa, eli tää on KEP Endurance 3. Tosiaan mulla ei ennen ole kunnon talvitunnelitelttaa ollut, niin nyt on sitten hyvä pääsee vähän harjoittelemaan tämän kanssa semmoista retkikuntatyylistä systeemiä, eli kun on bensakeittimet ja laatikot ja tämmöset, niin voi sitten siinä Absidissa kokkailla ja lumia sulatella ja tämmöstä näin. En ole tosiaan tämänkaan vielä yöpynyt, että pari kertaa koe pystyttänyt tossa päiväseltään. Mutta otetaanpa nyt lumikengät ja tämä testiin ja pistetään pystyyn.
Joo, sen verran vähän lunta ja jäistä, ettei pysy nuo tavalliset lumikiilat, mutta onneksi osas ottaa tämmösiä vähän järeempiä naulattavia. Joo, pistelläänpä sitten vähän lumikiiloja kanssa, niin lapioidaan lunta siihen. No niin, pikkuhiljaa. Vähän meni työläämmäksi mitä ootin. Luulin, että täällä olisi vaan saanut lumikiilat heittää tuohon suohon ja kiristellä menemään, mutta käyhän se näinkin. No joo, se olisi niinku siinä. Ootellaan, että tuo lumi vähän noitten kiilojen päällä kovenee, niin sitten kiristellään, mutta on se ihan ok nytkin. Ei oo missään tunturissa eikä kauheita myrskyä on luvattu. Mutta joo, se aurinko nyt laski, niin ei kai siinä ruvetaan asettuun taloksi tänne näin. Huhhuh, onpas vaan uskomaton säätö tässä näin. Ensimmäinen talvireissu, niin tässä on vähän niinku, tai tämän vuoden ensimmäinen talvireissu ja aika kylmä, tämmönen 20 pakkasta, niin ankara säätäminen tässä näin vähän kaikkienkaan. Ei silleen niinku mitään ihmeempää, mutta sitten kun tässä vielä ihtiään kuvailee, niin ankara säätö. Mutta nyt rupeaa pikkuhiljaa helpottaa. Joo, tämähän on niinku 3 hengen teltta, niin täällä on aika uskomattoman hyvät tilat kyllä, että kelepaa täällä elostella sitten. Nyt huomasin jo, että kaksi asiaa unohtu. Kuvausvalo ja sitten kevyempi untuva takki. No ne nyt ei niin haittaa tässä yhden yön reissulla ja kun ei ole luvattu kun tätä 20 pakkasta, niin pärjätään kyllä hyvin, mutta se on ollut semmonen mukavampi pitää päällä, kun nyt on sitten tämä paksumpi, niin sen kanssa tulee sitten herkästi kuuma, kun vähän touhailee, niin se ohuempi, jos on ollut mukava. Mutta eipä siinä, tässä pikkuhiljaa asetutaan taloksi ja voisi ruveta vähän ruokaa laittelee, kuvailee ja fiilistelee. Kauhea säätö näiden kamera-akkujen kanssa, kun ei paljon kärsi olla kylmässä, kun heti kuolee. Joo, mullehan tälle talveen lähti Ulmax sponsoroimaan vaatteita, eli mulla on nyt kaikki sukat, aluskerrastot, joitakin hanskoja ja pipoa ja palaklavaa Ulmaxilta. Tääkin hiihtopaitani Ulmaxi ja sitten tämmönen hyvä lämmin fliisini kelepaa. Nyt ei onneksi hiihtäessä kastunut niin hiestä vaatteet oli sopivasti tavaraa, ei tarvi nyt ihan heti sukkia ja aluspaitoja vaihtaa. On sitten
makupussiin ainakin. Varmasti kuivat kerrastot ja alusvaatteet. Joo, ei kai siinä vaihdellaan tässä nyt vähän vaatteet päälle ja pikkusen päivällistä tai välipalaa tai illallista tai mitä se on. Ei se kello varmaan ole kuin jotain 5. Alkaa ole pimiä. Joo, välipala-aika, niin tämmöstä roiskeläppä meetwurstipizzaa, niin eiköhän sillä vähän aikaa pärjää. Vois vaikka kahvit keitellä ja jotain makiaa siihen päälle. On aika hyvän näköinen kuuraparta kerinyt tulla, kun tässä pihalla tolskailee. Katsotaan, alkaako sulaa, kun pistää bensakeittimen pöhiseen. Joo, ja mä tässä Absidissa käytän sitä. Kaikki tuuletukset on auki ja sitten mulla on häkäämittari täällä vielä varmuuden varoiksi. Eli nyt kun ihan ekaa kertaa testaan, niin mulla on tuo ovi kokonaan auki ja sitten nämä päätytuuletukset tietenkin kokonaan auki sitten. Niin ei pitäisi olla mitään häkämyrkytyksen vaaraa. Joo, enpäs tiedä mitä ongelmia. Tuossa vähän alaku oli. Justiin on keittimen huoltanut ennen tätä reissua ja on tullut näinkin kylmässä polteltua, mutta en tiedä, ei lähtenyt aluksi tavara rullaamaan. Sitten vähän venttiilejä ees taas ja painetta lisää, niin sitten lähti tulemaan ja nyt toimii sitten aivan normaalisti. Joo, ihan mukavasti täällä tarkenee. Parikymmentä pakkasta. Ei se pitäisi vielä niin paljon olla, mutta nää suot aina vähän tämmösiä. Tuntuu, että on aina vähän kylmempi kuin normaalisti. Mutta joo, otetaanpas kuule pikku jäläkkärit tästä näin. Niin jallua taskumatissa, niin otetaan pienet sille. Joo, mukava kuutamo tuossa pihalla. Valaasee ihan kivasti. Joo, ja hyvä kun tänne hiihteli, niin ei nähnytkään ihan kaikkia tuulimyllyjä. Näki vaan nuo tuossa yhdessä kohtaa, mutta nyt sitten tuli pimeätä, niin punaisia valoja tuolla näkyy, mutta ei anneta niitä häiritä. No niin, ja yksi uusi varuste testiin, niin ostin tämmöisen oikein tyynyn, tämmönen oikein memory foam, pitäisi olla oikein pehmeä, kun mulla ei niitä ongelmia ehkä teltassa nukkumisessa, kun ei ole kunnon tyynyä. Kaiken maailman
noita ilmatäytteisiä tyynyjä tullut testattua ja sitten olen tykännyt tämmöiseen kangassäkkiin sitten laittaa untuva takin, niin se on ehkä tähän mennessä ollut paras. Mutta ajattelin, että testataan tämmöistä kunnon tyynyä, niin ei tää nyt mennytkään ihan niin, miten piti. Tää on ollut lytyissä tuolla mun muiden nukkumisvermeitten kanssa. Ne pitäisi olla pehmeä, niin tämähän on heti... Ei tää mikään pehmeä, tää on heti pakkanen jäykistänyt. En tiedä. Hyvä idea, mutta ei jatkoa. Olen sitten miettinyt myös semmoista, että kun jostain untuva tuotteesta aika jättää, niin tekisi sitten oikein mukava untuva retkityyny. Se voi olla, että se on ehkä paras vaihtis tähän näin. Tää on heti niinku tiiliskivi. En muistanutkaan avata noita syitä, että miksi tässä on päässyt noin pitkä tauko videoiden välillä tulemaan. Niin. Muhan piti siinä uuden vuoden ensimmäisenä päivinä, oli tarkoitus semmonen 3 yön reissu tehdä. Hiihteleen tonne Pudasjärven soille, mutta siinä oli sitten erinäisiä pikkuterveysmurheita hammasosastolla, niin sitten se aikaikkuna sille vähän pieneni ja sitten oli loppupeleissä, että 1 yön reissun kerkee tehdä, niin lähdin autolla sitten ajelee Pudasjärvelle päin ja ihmettelin siinä, kun ei ruvennut auto ollenkaan lämmintä puhaltaa ja mä ajattelin, että kylläpä se nyt siitä, kun aika saa ajelee, niin varmasti tulee lämmintä, niin ei sitten millään. Oli semmoista 20 pakkasta ja sitten seuraavaksi päiväksi oli 30 luvassa ja mä siinä istuin autossa melkein kaikki vaatteet päällä ja sitten jossain vaiheessa vaan luovutin. Pari kertaa kävin välillä siinä huoltoasemilla lämmittelemässä, että ei jumalauta, että ei tästä tule mitään, että jos mä joudun seuraavana päivänä 30 pakkasissa ajaa sitten Kokkolaan takaisin 3 tuntia, mutta eihän siitä tule mitään. Niin häntä koipien välissä takaisin ja sitten samalla siinä huomasin, että on diiselivuoto autossa, niin sitten jätettiin nämä retkihommat vähäksi aikaa. Joo, ja tällä viikolla sitten oli tarkoitus lähteä parin kaverin kanssa tuonne Oulangan kansallispuistoon 4 yön hiihtovaellukselle, niin eiköhän sitten viime viikon lopulla alkanut flunssa ja sitten siinä kun lähtöpäivä läheni, niin edellisenä päivänä tein sitten päätöksen, että en lähde, että sinne oli 30 luvattu pakkasia ja oli semmoinen pikkusen puolikuntoinen vielä, niin mä, että ei ole hyvä aika lähteä testailemaan kuntoa sinne sitten. Niin. No siitä kun tokeinin, niin ajattelin, että no kyllä tässä nyt olo vähän paranee, että käydäänpäs heittää sitten tuommoinen 3 päivän Litokairan reissu. Ja no, flunssa jatkui, niin jäi sitten sekin reissu ja nyt sitten kun flunssa vähän helpottanut, niin nyt oli sitten enää aikaa tehdä tämä 1 yön reissu, niin nyt typistyi sitten tämmöiseksi. Edellisestä retkestä kerkesi mennä se 2 kuukautta, niin se on itsellä aika pitkä aika kumminkin. Jospa nyt seuraavat reissut sitten toteutuisi, että tonne kuun vaihteeseen olisi sitten taas 4 päivän reissua tavoitteena. Ja sitten keväästä niin tarkoituksena lähteä viikoksi johonkin Lappiin hiihtovaeltaan, mutta katsotaan mikä toteutuu. Joo, sattuu tuolla ensiapulaukussa ole vuosia roikkunut tämmönen kehonlämmitin. Katoin sitten, että se on mennyt monta vuotta sitten vanhaksi. Lueskelun netistä, että ne ei iän myötä menettää sitten tätä lämmittävyyttä, niin eihän tää
lämpene ollenkaan. Se oli mennyt joskus viime vuosikymmenellä jo vanhaksi, että se on tuolla roikkunut, mutta luin justiin taannoin nettikeskustelua näistä varpaan lämmittimistä ja näistä, että joku niitä oli enemmänkin testailu, niin että siihen tyyliin melkein, että mitä vanhempia, niin sitä vähemmän lämmittää, jos lämmittää sitten ollenkaan, että kannattaa kiinnittää semmosia huomiota, että itselläkin tommosia yleensä aina varuilta on näin talvivaelluksilla, että jos sattuu joku paha paikka, mutta oon pyrkinyt niiden käyttöön sitten välttämään. Kerran testasin 25 pakkasessa, kun rupesi pikkusen kipristeleen, niin testasin sitten huvikseen, että miten semmonen lämmittää, tai semmoset, niin ihan kivastihan ne lämmitti sitten. No joo, tässä on tullut iltaa istuskeltua ja lumia sulateltua ja jonkun verran valokuviakin tuli oteltua. Komia tuo Kuutamo. Vaikka ei oikein tähti taivasta näy, kun pikkusen pilveä ja Kuutamo häiritsee. Ja sitten iltapalaksi tässä makkaraperunat kuule paistelin. Niin vejetäänpäs ne naamaa ja sitten pikkuhiljaa koisimaan. Joo, pakkasta täällä on vähän reilu parikymmentä, että ihan silleen kivasti pääsee vähän talviretkeilyn makuun. No joo, ei kai siinä meitsi panu pehkuihin. Kahtellaanpa aamulla lisää öitä. No niin, huomenta. Täällä herääntyi uuteen aamuun ja aika kylmä keli. 25 se on tuossa aamutuimaa kun heräsi ja pariakymppiä oli vaan lupailtu, mutta eipä sen yllättänyt, kun se oli jo nukkumaan mennessä samaan verran. Joo, täällä pikku probleemia keittimien kanssa, tai keittimen. Siinä illasta, kun termarit sulattelin täyteen lunta ja sainkin 3 litraa keitettyä siinä vettä ja
Siinä rupesi ihan loppuvaiheesta sitten keitin vähän jotenkin yskiin. Hiipu tehoa ja sitten ei enää hiipu vaan teho sitten jo. Sitten mä ajattelin, että no ei kai siinä. Veet sai justiin keiteltyä, niin mä aloin nukkumaan ja sitten aamulla nyt koitin uudestaan keitintä, niin en käsitä mikä siinä on. Painetta tulee pulloon. Bensa pikkusen liikkuu. Pikkusen tulee niinku kuppiin, mutta se ei saa sitten niinku, sitten vaikka se siinä palaa, niin ei sitten lähde bensa vaan virtaamaan normaalin tahtiin, että posottaa semmoista keltaista liekkiä. Menin tuohon pihalle sitten sen kanssa sekoilemaan, mutta ei se kuulu näistä, että saattaa joissakin bensa hommissa tuo pumppu jotain sitten takerella. Ne pisti nyt pumpun tänne lämpiää, mutta oli onneksi tuo kaasukeitin, niin otin tuon kaasupullon sitten lämpiään taskuun, niin sain tuossa litran keitettyä sitä lämmintä vettä, niin sain nyt ainakin aamukahvit ja tämmöstä. Ois mulla ollut tuossa vähän tuommoista hyvää paisteltavaa ruokaa, niin se olisi ollut ihan kiva syödä, mutta onpa ne ainakin lämmintä kahvia. Pirun nätti aamu kyllä. Aurinko paistaa ja komeita värejä tuossa oli ennen auringon nousua. Joo, mulla täällä tämmöstä jälkiuunikauraleipää on kyllä vähän pikkusen verran kovaa. Sitten oli leivän päällisiäkin, niin nyt tuli hyvä tämmönen testi. Tässä on kinkkupasteja, niin tää on aivan jäässä. Tää ei kyllä tuu purkista pihalle, mutta sitten voileipä pikkelsi, niin se on mukavan tämmönen pehmeä, että se tulee kyllä ulos purkista, niin täytyy muistaa sitten jatkossa talvireissuille, että sitten täällä olisi ollut kuule pekonia ja leipäjuustoakin piti illasta paistella ja tai aamupalaksi. No, eiköhän me hengissä selvitä täältä. Joo, sainpas bensakeittimen toimimaan sitten. Rassasin sitä uudemman kerran sitten ja lämmittelin sitä pumppua tosiaan. Niin kummasti sieltä vaan tuli sitten, näki oikein kun nokea tuli siitä, kun sain sitten kunnolla bensan virtaamaan. Ja yllättävän nopsa oli mennyt nokeen sitten. No ei mitään, nyt se toimii ihan normaalisti. Ja mukava kun sai vaikeudet voitettua. Nyt sitten vähän pekonia ja leipää naamaan, niin jaksaa lähteä hiihtelemään.
No joo, ei kai siinä. Se oli tää reissu nyt tässä. Mä lähden hiihtelemään autolla, tästä ei hirviä pitkä matka oo ja mitä pitäisi nyt enää kuvailee? Sama reitti suurin piirtein takaisinpäin. Mutta ei kai siinä. Palataan kuule asiaa ja toivottavasti ensi kerralla vähän pitempää reissua sitten. No niin, morjens. No niin, pikkuhiljaa tästä ja hakku loppui samperi. No joo, ei kai siinä. Meitsi paini. Joo, mitäs tämä? Ei. No niin, morjens.